Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. Onko se irti? Jäi. No pitäisikö irrottaa se toinen ja kannetaan sitten yhdessä ulos? Pitäisiköhän tuo ilmastointiräppänä käyttää irti nyt kun maalataan? Mä luulen, että Kukahan sen käy? se on semmonen sun homma. Saat mun näitä hanskoja lainaa, jos haluat. Onpa hyvä. Kuulostaa kyllä mieluiselta hommalta. No nyt on kaikki irti niinkö? Joo. Hän pyörii vaan tyhjää täällä nää ruumit eikä tuu ulos. No se tuli propuun kanssa. Nää on tästä lasten työkalupakista. Pikkuset piset, niin ihan kätevät näihin proppujen irrotteluun seinät. Nää oli helppo. Tuolla on pari tosi tiukkaa. Tässä on siis ollut kodinhoitohuone tai pikkuinen pyykkihuone. Ja siinä tarkoituksessa me nyt pidetään tää toistaiseksi, mutta myöhemmin olisi ajatus, että tähän voisi tehdä pikkusen vessan ja sitten ottaa ton viereisen kylppärin kodinhoitohuoneeksi. Mutta tuossa on toi kylppäri vielä ihan käyttökelpoisessa kunnossa, niin ei nyt ihan ensimmäisenä tätä aleta vaihtaa vessaksi. Tän menee hetken vielä sitten pyykkihuoneena. Tässä on tämmönen vanha laattalattia. Olisiko jostain 70-80-luvulta. Mutta näkee hyvin kuin vino tää huone on, koska tää vasemman reunan laatta on niinku ehkä suoraan laitettu. Ja sitten oikeassa reunassa on tämmönen kiila, jota täällä ihan alussa ei ole ollenkaan. Ja sitten lopussa on ehkä 10 senttiä. Mutta tää on hyvä, koska sitten jos itellä ei mene rempassa kaikki ihan jiiriin, niin ei täällä muutenkaan ole kovin suoraan, niin antaa vähän armoa. Voklaukset on nyt kuivunut yö yli ja hiottu ja seuraavaksi sit pitää taas vähän imuroida ja sit varmaan pääsis maalaamaan. Onko sulla sen
nettiasentajan se puhelinnumero. Niin, sinua huolestussa, kun tuli nettiasentaja. Joo. Mitä ymmärrän. Sinua aivan huolestuttavaa, kun tuli nettiasentaja. Onko se no? So. What is it, this one? Dopo. Okei. Kissa on kaiken. Tuli tuo auto, se pysäytyi tuossa tietä tässä meidän vieressä. Ja sitten juttelin mun kanssa, niin se Pekka saman tien tulee sieltä katoksesta pois ja menee tuonne pihalle niin karkuun ja sitten katsoo mua ja maukkuu. Sitä huolestuttaa, kun tulee joku outo tähän pihapiiriin, niin se lähtee heti vähän niin karkuun. Sitten kun mä avasin tuon ikkunan ja menin kuvaamaan sitä, niin se lähti jo tulemaan tänne portaisiin. Se tulee tuohon seuraavalle tasanteelle ja maukkuu, mutta sitten tuli se asentaja, niin se lähti karkuun. Onko sä antanut ruokaa? Olen mä antanut, mutta mä oon antanut sillä siihen viereen vaan. Aamulla kävin ottaa. En antanut kauhean paljon. Mäkin ottaa kauheessa. No laita päälle, mä otan kohta. Mä voin tuoda sullekin, jos sä haluat, mutta... Enter router, poi uscita, quindi se router qua, ritorno multi-switch. Right. Okay. Purtroppo. Okay. Let's install it that way. Okei, va bene. Vabbè. Grazie. Grazie. Mitä nyt mennä palsumme? Joo. Mitä tekee ilman katsoa myöhemmin? Joo. Pekka on saanut aamuruuan täällä. Niin, ei tarvi ollenkaan lähteä. Me voidaan vähän tulla tähän. Joo, onhan siitä. Ei sinulle laksui. Onko tämä kamera pelottava? Tule vaan syömään. Niin. Sinut pitäisi saada eläinlääkärille, mutta sinut on niin vaikea saada kiinni. Saisit käydä rokotuksessa ja sinut pitäisi varmaan leikata ja... No, lähdenkö karkuun? No niin, eihän karkuun.
Nyt hän kuitenkin sitten uskaltaa. Niin, tuu vaan. Se mies on paljon pelottavampi, niin tuu tänne suojaan. Täältä. Meetkö sinä täältä kautta sinne ruuille? Joo. Ja en tiedä, pitäisikö se marmori irrottaa ja ottaa talteen? Voisiko sitä käyttää johonkin? Voisi sitä varmaan käyttää. Mitenhän sen saisi sitten siististi katkaistua? Timanttilaika. Meillä on sellainen. Okei. Okay. Piltemastausta. Onko varma tieto? Siis todellakin ei varma tieto. Oot marmoria leikkaillut sillä tuostakin. En, mutta on laattoja leikannut. Ne on kans keraamista aina. Mm-hmm. No, silläpä sitten. Keskeltä poikki. Ei, kun siitä, mistä se on halakin, niin suoristetaan se. Voi Pekka, nyt pelkääkö sä menit siihen. No tää on kyllä aika pahasti niinku rikki. Nyt on vähän sumuisempi keli. Ei näy ihan vuorille asti. Näkyy nuo lähemmät kukkulat tuolta. Tää on ollut ehkä 2-3 päivää tämmöstä vähän pilvisempää. Niin, tai tää viikko on ollut vähän pilvisempi, mutta eilenhän paistoi sitten yhtäkkiä aurinko. Se on semmonen niin kuin sateenvarjo, havupuu. Tätä pitäisi trimmata aika huolella. No, katsotaanpa yhdessä sitten mitä leikataan. Nyt. Mulla on polttaja, kato uusi. Uudet välineet, niin sä trimmaat kaiken. Tosta poikki vaan. Jospa ei. Jospa ei. Miten me nuo rännit tuolta puhistetaan? Sieltä pääsee katolle sieltä välipohjasta. Onko siellä joku turva, mihin voi laittaa valjatkin? Mitkä valia? No täytyy hankkia. Täytyy hankkia valjat, ei sinne muuten voi mennä. Ai jaa, joo, en tiedä. En ole käynyt vielä siis siellä. Sitäkin mä mietin, kun eilen kävi se nettiasentaja siellä katolla, että pitäisikö käydä siellä vintillä varmistaa, että se laittoi kunnollisen kattoluukun kiinni ennen kuin tulee sateet. No, mä käyn siellä. No sanoppa sitten, miten nuo valot vaihdetaan noihin. No tikapuilla. Tuolla puolella on vaan se rinne. Eikä meillä taida olla niin korkeita tikapuita. Oli tuossa varastossa aika korkea. Ai ne puiset. Ei. On meillä metallisetkin. Varastossa oli metalliset. Joo. Oliko kovin ruostuneet? No en nyt osaa arvioida. Vähän ruostuneet, joo. 50 vuotta vanhat. No vähintään. Niilläkin kipiät tonne 4 metriä. Ei ole tikapuitten teknologia 50 vuodessa nyt mennyt niin kuin eteenpäin. Niin, jos ei ole ruostunut puhki. Ei ole ruostunut puhki. No enää. Lähdetäänkö ajelee? Minne? Lähdetään ajelee Villaskatiin ja sen jälkeen kauppaan. No niin, lähtää ajelemaan. No ne. Hyvä. Tässä on se linssikeitto, mikä meillä oli muuttopäivälle varattuna. Mutta Arto halusi mennä mäkkäriin, mutta se muuttopäivän linssikeitto syötettä täällä jääkaapissa. Okay. Mutta siinä on päiväistä vielä tälle päivälle justiin, no niin. Voidaan syödä sitä. Mitä sä oot mieltä tästä valaisemista? Ei me nyt sitä kyllä ehkä saa. Minkäslainen mä haluan sen nyt? Ihan hieno. Sitä on vähän tällainen niin paikkaa. Kummin pääntää? Sillain, se on hyvä. Se on mitään ripustusta. Eikö se vaan mennyt siihen kehykseen?
Tarkkaa. Ei tarvitse auttaa. No niin, vielä saatiin haalittua viimeiset tavarat. Tän jälkeen enää jäisi. Yksi lamppu ja No se onkin aika painava. se on painava. Lamppu ja sitten pyörät. Ja pyöräkoukku. Niin, pyöräkoukku tai teline, joo. Ja nyt ei saa rymyyttää, kun ajetaan. Nyt ei saa rymyyttää. Ei. Mä en koskaan rymyytä. Mutta peikkää kun Toisin kuin eräät tyypit, jotka tunne. Aivan hyvin likainen tää auto, se pitäisi kans viedä pesuun. Täällä ajellaan taas tätä pienempää tietä kotia kohden, niin saadaan siihen muurin viereen auto. On helpompi kannella tavaroita, mutta kuormaa. Mä ajattelin kyllä pakittaa pihalla. No totta. Myös jospa haluaa pakittaa pihalle, niin täältä päin kun tulee, niin se on helpompaa. Tässä mennään naapuritalojen välistä aika tiukkaan. Ja sitten näyttää, että ajetaan jyrkänteeltä alas. Puuta vähän leikkaisi, niin tätä saisi vähän inhimillisemmäksi tätä pihaan tuloa, niin ei tarvitsisi tehdä niin jyrkkiä käännöksiä. En mä tiedä, onko tää meidän auto niin kallisarvoinen, että sitä kauheena tarvitsisi varoa, ettei se raa. No tietysti. Hyvä. Eikö sä samalla kuin se nettiasentaja, että laitat ne siitä ensin sinne ylös? Varmaan. Täällä on meillä tällainen yläpohja. Täällä on vähän tekniikkaa. Lämminvesivara ja antenne ja netti ja muita kaapelointeja. Siitä olisi pääsy katolle, en ole koskaan käynyt. Sinne on asenneltu nyt lautasantenni, joka sitten nettiä jakaa tonne. Tai se on tommonen, mitäs teknologiaa se nyt olikaan, FWA, en tiedä edes mitä se tarkalleen tarkoittaa, mutta tommoseen linkkimastoon osoittelee. Nopeudet on semmonen 100–300 megaa. Tää nyt taitaa olla siellä 100 luokissa, mutta riippuu minkälainen näkyvyys ja etäisyys on sitten sinne linkkimastoon. Savua kaasulämmittimestä, joka lämmittää sitten pattereihin ja käyttövettä. Mitäs meidän pitikään tehdä? Niin, säätää sitä nettiä. Mutta ehkä se ongelma nyt tässä on se, että eihän se wifi kuulu täältä yläpohjasta tonne asuntoon. Enkä mä nyt välttämättä
välttämättä halua Eolon laatikkoon yhdistää, kun se muokattavuus siinä netissä on aika huono. Haluaisin omaan wifiin, mutta tässä Eolo modemissa on semmoinen joku soittosarja PPP-protokolla, joka tarvitsee sitten niin kuin käyttäjätunnuksen ja salasanan no, sen voisi kysyä sieltä ja sanoa, että haluaisi ehkä ohittaa tämän boksin. Ajattelin nyt kuitenkin jakaa nettikaapelointiin. Tuosta olisi vani. Taas se vekka hetkeksi. Se on itse asiassa ainoa kaapeli, joka siihen jää, mutta tosta noin. No sitten otetaan tämmönen gigabitin switchi tuohon, virta palaa. Laitetaan tosta vaikka 8-portista. Switchit tuonne taakse kiinni. Täältä putkesta tulee sitten noin sisäpuolen kattikaapeloinnit. Ensimmäinen italialainen talo, missä on nähnyt, että on minkäänlaista sisäverkkokaapelointia. Tämä edellinen omistaja olikin insinööri. Se oli kiva yllätys. Ajattelin, että ei tule olemaan minkäänlaista langallista verkkoa, mutta tuli kuitenkin. No, näitä menee tuossa vaan tässä pääasunnossa ja sitten tavernaan menee yksi, mistä sitä on sitten mahdollista jatkaa, jos haluaa. Tämä eristys, mitä täällä on käytetty tässä välipohjassa, niin tämmöistä korkkia. Sen nyt pitäisi olla hengittävä materiaali. Alright, lähtepä testaamaan. Toimiiko nuo lanivedot täältä. Tässä on hienosti tehty parit tikkaat, mutta sanoisin, että tästä ehkä puuttuu. Mä voisin antaa sulle täältä vähän tavaraa. Okei, no mä kiitän. Noniin. Saat tämmösen boksin. Mulla kävi samalla kyllä asentajalla. Miten sulla kävi? Tuossa on tuo koukku, mä en tiedä onko se niinku maalipurkille tai jollekin. Niin, osuu siihen. Vaatteet kiinni. No niin. Vieläkö on jotain? Eikö ukko ois vielä? Aha. Tehän mä tämän teen. Roikun niistä. Niinkö? Niin aiemminkin. Minähän roikun. Mutta näyttää, että sulla on nuo litsit auki. On mulla litsit auki. Toivottavasti ei ole näkynyt mitään. Voi helvetti. Hipskatti. Mitäpä siellä näkyy? Katsoitko sä sen kattoluukun? Oliko se kunnollakin? Oli se kunnollakin. Mä kurkkailin sinne. Sieltä on nätit näkymät. Sielläkö meidän pitää alkaa istua? Vai riittääkö nuo parvekkeet? Vienkö mä tikkaat sulle tonne, nyt mun ei tarvii varmaan käydä siellä ainakaan hetkeä. Niin, maalaushommia sitten seuraavaksi. Miten niin mulle? Se on meidän maalaaja. Minä olen
nettiasentoja. Niin. Aivan. Ehkä sä voit maalata katoon ja mä maalaan seinät. Vai paikkaako sä nuo portaat? Kaos on siirtynyt olohuoneesta eteenpäin tähän käytävään. Joo. Okei, nyt onkin mielenkiintoista. Tämä on siis eka kerta, kun maalataan kalkkimaalilla ja tämä on tämmöistä hyytelyä. Tähän pitää laittaa 45-50 vettä. Sinänsä ihan fiksua, että ei vettä kuletella. Näin. Noin, nyt siinä on vettä seassa ja sitten sekoitellaan. Sitten tästä tulee tämmönen aika löysä maali. Tätä pitäisi sutia jotenkin ristiin rastiin. Aloitettiin siksi tästä kodinhoitohuoneesta, että tää on tämmönen sopivan pieni ja helppo testi. Ei oo niin justiinsa. Maalikaupassa suositeltiin tällaista isoa pensseliä. Ja telaa ei kuulemma saa käyttää. Seinät on siis imuroitu ja höyrypesurilla pesty. Sitten paklattu, hiottu, imuroitu uudelleen ja vähän sitten kosteella vielä pyyhitty. Oliko nyt kahvia? No tuun nyt kattoo, mä oon maalannut katon ja 2 seinää. Pitäisköhän sun maalata nuo 2 seinää, niin ei tuu sitten siellä makkarissa se harjoitteluvaihe. Ja silleen mä oon tehnyt silleen ristiin rastiin niin kuin siinä on, kyllä sä joudut korkeammalle menemään. Ja sitten... Moi! Moi! Hirviä säätö! Kauhea säätö! Boomerit alako sättäille. Mitä kuuluu? No ihan jees, mitäs tässä? No tänään oli... Joku reilu 10 astetta nyt. Päivällä. Parhaimmillaan mä katsoin vasta säätiedotusta, että 12 asteen päiviä ja aurinkoa. Joo, täällä nyt näkyy, jos katsotaan lämpömittaisen 22,7 pakkasta. On se hurja keli. Joo. Sillä saa leiviuunia lämmittää ja viltialla istua. Joo. No, meillä on takka tuossa päällä vieressä, voin näyttää, niin mä just nakkasin
saalin pois harteilta, kun totesin, että aika kuuma. Paljonko meillä nyt on? Se yläkerrassa oli 17,5. Niin, siihen meillä on säädetty lämmöt. Mutta siis ilmalämpöpumput me laitetaan sitten lisäksi tänne, niin mä oon miettinyt... Sehän kierrättää kyllä. Niin, ja täällä se kannattaa laittaa tonne yläkertaan, kun meillä on siellä se master bedroom ja kylppäri siellä. Joo, siis se on todellakin master bedroom, kun tytöt nauraa, että se on isompi kuin heidän yksiö. Miten se niin iso on? No se on semmonen. Hirviän kokoinen. Niin. Mutta sinne varmaan kannattaa se ilmalämpöpumppu laittaa, kun meillä oli siinä Helsingin 2-kerroksisessa asunnossa silloin yläkerrassa ilmalämpöpumppu, niin se tehokkaasti kyllä viilensi sekä ylä- että alakerran. Miten Antula työkuviot on lähtenyt? Ihan hyvin on vielä riittänyt hommia, että siis vanhat hommat jatkuu periaatteessa. Siinä on projektia käynnissä. Ja... Niin siis sähän niinku otit loparit tuossa viime vuoden puolella niin, ensin. Eli ei ole tavallaan niinku työsuhteessa, kun nyt on sitten oma firman kautta tekee tämän vuoden alusta. Mulla on ihan hirviä kiire ja sitten mulla on hirviä to-do-lista, mutta mä oon kyllä niinku oppinut myös täällä semmoista niinku jonkunlaista rentoutta, että ei ehkä edisty nuo hommat ihan samaan tahtiin kuin yleensä. Vaarallista. Joo. Meillä on täällä sipulifokatsat ja iltaoluet. ei itse leipannut. En oo, kun ei mulla... Täällä on, siis sanoo, että tuo hella, mikä tuossa keittiössä on, niin on 50 vuotta vanha kaasuhella. Niin mä sanon, että eipä ehkä käy. Siinä on siis kaasuuuni myös, mitä niinku ei ole nähty täällä kyllä muissa asunnoissa, että ei nyt ehkä käytetä sitä, että siellä toisessa asunnossa, mistä siirrettiin toi keittiö tähän, uudempi kaasuliesi ja sitten sähköuuni, niin pitää nytten meillä on tiskikone tilauksessa, niin me ajateltiin, että ehkä on järkevää odottaa, että se on varmasti saapunut paikan päälle ja sitten me aletaan kyselemään, että meillä on yksi kaasumieskontakti, niin mä en tiedä tekeekö se niin kuin myös putkitöitä vai tekeekö se pelkästään kaasua, niin sepä selviää sitten. Mutta siis meillä on aurinkopaneelit katto täynnä, mutta sekä niin kuin sähkölle että sitten lämpimälle veelle on yksi. Sitä kärsisi lisätä vissiin toisenkin siihen vielä. Mutta ne on aika vanhoja, niin ne pitäisi uusia jossain vaiheessa, niin saisi paljon enempi sähköä sieltä. No nyt niinku, se on 3 kilowatin systeemi, 16 paneelia. Mutta siitä sais, niinku nykyään ne on 550 wattia niinku kappale niinku kirkkana päivänä. Niin siitähän sais hurjan paljon enemmän irti. Varmaan 14 kilowattia. Niin, sieltä saa jo 8-9 kilowattia varmaan hyvänä päivänä ja sitten pitäisi akkujärjestelmä laittaa, niin sitten sitä voidaan myymään naapureille. Se on nyt se edellinen omistaja myy sitä sähköä, sillä on semmoinen sähkösoppari, että jos niinku ei tuhlaa itse, niin sitten se menee verkkoon. Mutta se on työ alla se siirto meille. Joo, ei ole vielä siirtynyt. No, mutta ei yhden kerran ne soitti, että on siellä jotain värähtänyt. Nyt mä luulen, että ensi viikolla se tapahtuu se siirto ja katsotaan nyt mitä siinä sitten tapahtuu. Mutta tässä on oppinut itsekin, kun on niin monta asiaa mitä pitää hoitaa, niin sitten ei jaksa hötkyillä itsekään. Suomessa olisi ollut silleen niin kuin näin. No niin, Suomessa se olisi tapahtunut. Olisi, mutta tässä tuntuu, että on koko ajan 10 asiaa samaan aikaan, mitä yrittää hoitaa, niin sitten aina joku nyt kähtää eteenpäin. Että nyt meillä on netti hyvää. Ja pyykinpesu, tuossa on itse asiassa meidän takana on kuivausrumpu. Meillä on tää olohuone, aina sellainen varasto. Just yksi päivä saatiin siivottua ja sitten tulee seuraavat lähetykset. Mä oon silleen, että ei. No se on telekkarikin, ei ole saatu sitäkään vielä. Ei ollut, me luultiin, että siinä on seinätelinen mukana, mutta ei siinä ollutkaan niin, että me odotellaan sitä, että saadaan se seinälle. Ja joo. Sitten kaikki tulee täällä niinku kotiin tuo.
ihan sama mitä tilaa, niin kaikki tuodaan tänne kotiin, niin sitten eri kuljetusfirmoja ja Posti Italiaa ja muut, niin me tunnetaan ne kuljetusfirmojen miehet, kun ne on aina ne samat. Ne katsoo aina aamulla listat ja jaha, taas on tuolla. Sitten se oli hyvä se, kun ensin se yksi kävi tuomaan, se oli tosi mukava, niin se suostui tuomaan ylös asti, tuonne perille asti sen pesukoneen, kun sillä oli nokkakärret, Santtu meni kaveriksi. Sitten mä annoin sille suklaata, oli patseri sinistä tuossa sopivasti, niin annoin sille suklaata ja kiiteltiin ja muuta. Italiaksi pitää kaikki hoitaa, kun ei ne osaa yhtään englantia. Ja sitten se tuli seuraavana päivänä ja oli silleen, että hänellä on useampi paketti ja sitten se laskee sieltä, olikohan sitä 4 pakettia kerralla ja nauraa. Ja sitten se oli silleen, että te vissiin varustatte koko taloon, kun siinä oli raivaussahaa ja muuta, kun ne oli vaan niissä pahvissa, se näki vähän, että mitä ne on. Niin te varustatte vissiin koko taloon, että nähdään taas huomenna. No mut hei, oppii hyvin kieltä, kun pitää italiaksi edes puhua. Joo. ChatGPT on itse asiassa parempi. Google-kääntäjä tekee semmosia niinku tyhmiä virheitä, niin sitten jos pitää itse sanoa jotain, niin pitää ChatGPT:llä kääntää, mutta sitten jos sen pitää sanoa jotain, niin sitten taas Google-kääntäjällä voi laittaa sen mikin päälle, että se pystyy vaan puhumaan ja me nähdään, että mitä se sanoo. Mutta kyllä tämmöiset yksinkertaiset asiat hoituu niin kuin noiden postimiesten kanssa, niin hoituu jo silleen, että suurin piirtein ymmärtää, niin kuin tavallaan ymmärtää jo niin kuin enemmän kuin sitten taas mitä itse osaa puhua. Niinhän se yleensäkin on, että vieraita kieliä, niin ymmärrättää enemmän kuin itse puhuu. Niin. No montako naapuria siellä on? No me ollaan nähty 2. Mutta siis tuossa tien toisella puolella vähän niin kuin 15 se parveke, mikä näkyy siinä YouTube-videollakin, niin siinä asuu semmoinen niin kuin vissiin niin kuin pariskunta, mutta me ollaan nähty vaan se mies. Se mies käy aina joka päivä koiran kanssa kävelyllä menee tästä meidän ohi ja tulee takas. Ja se on hirveän mukava. Sitten tuossa tavallaan niin kuin sen meidän tavernarakennuksen yhteydessä, niin siinä talossa asuu sitten sen miehen äiti ja sitten sisko. Se sisko hoitaa sitä, se äiti on joku semmoinen vanhempi. Sitä me ei olla nähty sitä äitiä, mutta sitten silloin ekana iltana, kun tuotiin tavaroita, niin se sisko oli just laittamassa tuossa noita ikkunaluukkuja kiinni. Ja sitten kun se näki meidät, niin me tervehittiin ja muuta. Ja sitten se siitä ikkunasta, että italiaksi, että ootteko te niin kuin ne uudet naapurit? Niin me oltiin, että joo, niin sitten se oli silleen, että ottakaa hetki, niin se juoksi sinne kadulle ja tuli tervehtiin meitä ja sitten sekin päivitteli, että kun ei ole yhteistä kieltä, että miten me nyt, ja sitten se kysyy sen, että onko tämä niinku lomakoti vai niinku pysyvästi, kun muutetaan tähän, niin sitten se kuuli, että pysyvästi muutetaan tähän, niin se oli aivan innoissaan, että ihan mahtavaa, että No sehän on mukavaa. niin, on joo. Katsoa ja pitää vähän huolta, että joo, täällähän pidetään maaseudulla tosi paljon niinku huolta, että ei ole silleen hyvin vahtia, mutta nyt mä ymmärrän itsekin, kun tuosta tieltä menee, eikä pystyy sormilla laskemaan autot, mitkä menee ohi päivässä, niin sitten menee auto tuolla tai joku kuuluu joku ääni, niin aina itsekin joku ikkunassa tai ovessa katsomassa, että kuka siellä nyt on. Maatalokyttäjät. Niin, joo, mutta ihan hauska ollut se. Sitten tuossa yhdessä talossa, jonka ohi ajetaan, niin siinä kanssa pitäisi olla joku niinku vanhus ja sillä on niitä kanoja. Ja sitten siinä kanssa pitäisi asua joku, kuka pitää siitä huolta, mutta ei me olla nähty kumpaakaan vielä kertaakaan. Että no mitäs tänään nyt käytiin sitten maalausurakka jo käyntiin? Joo, nyt maalattiin tuossa. Pikkusen testattiin, se on erilainen se maali, mihin ollaan totuttu. Niin tämmönen kalakkimaali pitäisi olla paras vaihtoehto noille kiviseinille, että se hengittää. Ja sehän desinfioikin itse. Niinhän Niin se on, tekee. niin on. Se tekee. Semmoisella testattiin nyt ja siis sehän näyttää, että siitä ei jää mitään siitä eikä se peitä mitään, mutta
peittää sitten enempi kuin Kun se kuivuu, niin sitten se vähän niinku... Mutta mä luulen, että katto tuli mun mielestä nyt aika, se ei ollut likainen, niin siihen riittää varmaan kerta ja huomenna vettää vaan seinät toiseen kertaan. Niin. Kyllä. Nyt minä maistan tämmöstä, mikä tämä oli? Isoäitin kakku. Tortadella nonna. Ai saakeli, jopa hyvä. Onko se semmonen sitruunatortta? Oh. Joo, se... Mä nyt pistin tilaukseen netistä. Osa on jo tullut noista puutarhatarvikkeista, mutta Devaltin vehkeitä. Joo, siinä tässä olohuoneessa nekin. Onko? On, saivat esitellä. Devaltithan hyviä vehkeitä. Niin, minä kuulin, että ne on hyviä. Tämä on tämmönen oksaleikkuri akullinen. Ai että tuo. Tällä menee isot oksat, kuule. No, suit sait sukkelaa. Tämmönen teleskooppi, moottorisaha akkukäyttöinen, millä saa oksia, kuule aika korkealle. Ai se ei ollutkaan raivaussaha, mä luulen, että se on raivaussaha. Ei, no raivaussaha on tulossa, sitten tulossa vielä moottorisaha. No niin, joka te varaatte matkaa tänne, pitäisikö? No pitäis varmaan kateella, kun selviäis vähän lomakuviot ja muut, niin tästä vois suunnitella. Tarvis vähän Matti apua tuossa, miten sitä käytetään moottorisahaa. On mulla semmoset housut, mitkä on viiltosuojattu, niin ei se nyt ehkä hengestää pääse. Mutta... Löytänyt puita siellä. No ei, ei, se laakerilehti ja sitten siinä on viikunapuita. Sitten tässä pihassa on, oliko persimon, omena, mitähän... Päärynä puhuu ja viiniä on sitten jonkun verran kanssa. No siis hyvin ja vähän vaan. Vaaleaa niin viinirypälettä. Joo. Sitten tietenkin olisi kiva sitä viiniä vähän, kun täällä on niin kuin, ne lajikkeethan on ihan niin kuin maailman kuuluja, mitä täällä niin kuin Piemontessa on, niin olisi mukava muutamia niitä kasvatella tässä. Meidän pitäisi tehdäkin viiniä. No pitäähän se tehdä. Kyllä mulla on suunnitelmissa, tässä on kyllä monenlaisia projekteja tulossa. Miten kaikki akkutyökoneet on yhtään käymissankkua ei vielä ollut? Ei vielä. Pitää raivata tuo yksi tommonen, mikä varasto se onkaan. Niin, tuo viinikellari. Kyllä niitä pitää laittaa vähäsen ja sitten tietenkin mulla on myöskin haaveena, että jos sitä saippua pystyisi tekemään täällä, niin pystyisi Sä voit tehdä siitä laakerilehdestäkin öljyä ja siitä saippua. Laakerilehdestäkin tulee öljyä kuule. Me ollaan otettu tuhkat talteen tuosta takasta, niin pystyy tekemään sitten lipeää siitä sitä saippua varten. Meillä melkein tukkaa on varmasti. Tiesitkö, että siitä sitä lipeää saadaan tehty? Jaa. Ei muuta kuin vettä En tiedä kuinka vaarallista se on. No se lipeää. Kyllähän niitä ruumiita. Kyllähän se nyt jonkun verran vaarallista on, mutta ei muuta kuin vedet laskee läpi siitä tuhkasta, niin se neste mitä siitä tulee niin on lipeää ja sitten kun kaataa öljyä, niin sitähän tulee saippua suoraan. Uskaltaakohan sitä käyttää? Se neutralisoi se öljy sen lipeän emäksisyyden, niin siitähän tulee sitten semmoinen sä voit testata ensin itse. Voin todellakin, ei siinä ole niinku mitään. Mä oon kattonut aiheesta YouTube-videoita. Kymmeniä YouTube-videoita. Niin, ja kun mulla oli jo suunnitelmissa, että tässähän voi kohta alkaa laittaa noi esikasvatukset tuohon lasiterassiin käyntiin, mutta sitten käytiin siellä tontilla se yksi kävely ja mä totesin, että ehkäpä mä en laitakaan. Semmoista... Siinä menee hetki ennen kuin sinne kasvimaa on raivattu. Se oli semmoista ohdaketta täynnä, jotain tappuraa, mikä tarttuu joka paikkaan. Kyllä sillä saa raivaussahaa näyttää muutamaan otteeseen. No mikäs on seuraava projekti, kun kodinhoitohuone on valmis? No makkarit pitäisi maalata ja sitten... Unelma elämä Piemontessa.